Myönteinen kehitys jatkoi edelleen helmikuun työttömyysluvuissa, joskin hieman hidastuen. Työ- ja elinkeinoministeriön työnvälitystilaston tietojen mukaan työttömiä työnhakijoita oli 30 000 henkilöä vähemmän kuin edellisen vuoden vastaavaan aikaan. Se on yhteensä noin 246 000 henkilöä. Työttömien työnhakijoiden määrän väheneminen on hieman hidastunut aikaisemmasta 2 vuodesta, mutta se on aivan normaalia tässä vaiheessa, koska työttömien määrä on vähentynyt jo yhdenjaksoisesti vuoden 2016 kesästä alkaen. Avoimia työpaikkoja oli TE-toimistoissa edelleen avoinna hyvin runsaasti. Helmikuussa yhteensä 161 000 avointa työpaikkaa, josta 78 000 oli uusia avoimia kuukauden aikana ilmoitettuja paikkoja. Näistä yli 40% oli vakituisiin työsuhteisiin tarkoitettuja, eli sellaisiin, jotka kestää vähintään 12 kuukautta. Tilastokeskuksen työvoimatutkimuksen mukaan työllisyysasteen trendi on ylittänyt tavoitteen 72% jo 5 kuukauden ajan, ollen nyt helmikuussa 72,5%.